rauhassa. Pyörittäkää hartiat kerran 2 näin. Hartiat alas, hengittäkää syvää. Tunnelmassa ja laittakaa silmät kiinni. Nyt. No niin, voitte aukata silmää. Luonto koetaan rauhoittavaksi, eikö? Mutta usein se on liian kaukana arjesta ja työelämästä. Ryhmä PA Jamien kautta haluamme tuoda luontoelämyksen lähemmäksi ihmisten arkea. Ja tässä se on. Olkaa hyvä. Meidän ensimmäinen prototyyppi kuvasi tätä haastetta aika monesta suunnasta. Meillä oli monta erilaista ratkaisua. Lähdettiin virtuaalimaailmaan kuulokkeiden, virtuaalilasien kautta, josta on tehty prototyyppiä, oli kokemuksellisuutta, ajatuksina tuoda jalat rantahiekkaan, pää pilvissä kokemuksen kautta. Ja idea julkisten tilojen aulojen avaamisesta näille kokemuksille, ja mietittiin myös metsäpirttiä ja muuta sellaista valtion omistamaa seurakuntien kurssikeskusta, leirikeskusta paikkana kokea sitä luontoelämystä ja työskennellä siellä. Ja siitä tämä idea jalostui. No, täällä me ollaan sitten opittu, että tämä meidän oma pähkäily ei ihan riitä, ja päätettiin lähteä testaamaan asiakkaan. Meidän asiakastestaajat tai nämä oikeastaan prototyypin kommentoijat, heitä oli 10 ihmistä ja sitten meillä oli 1 sorsa. Käydään läpi vähän näitä tuloksia. Eli me lähdettiin siinä vähän sitten kaventamaan tätä meidän fokusta. Ensin me mietittiin sitä, että onko nämä asiakkaat oikeasti valmiit nauttimaan tästä luontoelämyksistä esimerkiksi kuulokkeiden avulla, vaikka sillä tavalla, että ne lataisi jollain ohjelmalla itselleen luontoääniä. Ja tässä oli yksiselitteinen vastaus, että eivät ole. Eli he koki, että he haluavat kuunnella omia juttuja, omaa soittolistansa luureilla, ja sitten heille tuli semmoinen olo, että ylipäänsä se luontoäänien kuuntelu niin ei sovi sellaiseen lähtökohtaisesti meluisaan ympäristöön. Eli haluttaisiin, että se olisi niin kuin hiljainen, rauhallinen paikkakin, missä siitä niin kuin nauttisi. Ja sitten heille tuli aika moni pelkäs sitä, että se olisi jollain tavalla feikkiä. Että ne olisi jotain tekoluontoääniä, että he haluaisivat oikeasti niin kuin tämmöistä aitoutta siihen. No sitten toisena vaihtoehtona me lähdettiin tämmöistä bussipysäkkityyppistä rauhoittumista pohtimaan, että millä tavalla se tulisi toimimaan. Ja ihmiset ei kyllä innostunut siitä, että bussipysäkillä tai liikenneajoneuvoissa olisi mitään luontoääniä. Sen sijaan nämä virtuaalilasit ja sitä kautta tarjottava virtuaalinen elämys siitä, että ollaan luonnon lähellä, koettiin niin kuin paljon mielenkiintoisemmaksi. Ja sitten me kysyttiin tätä kolmatta vähän isompaa ideaa siitä, että olisiko asiakkaat valmiit tulemaan virastotyyppisiin tiloihin, jos ne aulatilat olisi avattu myös yleisön käyttöön. Ja sitten se meidän luontoelementti tuli siinä, että me haluttaisiin kannustaa näitä virastoja paitsi avaamaan, niin myöskin tuomaan sitä semmoista niin kuin rauhoittavaa luontojuttua niihin tiloihin. Ja kaikki meidän haastattelemat asiakkaat ja ehkä myös sorsa tästä ajatuksesta. Eli sitä oli selkeästi niin kuin ykköstoive ja ne lähtivät niin kuin selkeästi ideoimaan sitä lisää. He miettivät fatboyta ja riippumattoa ja muuta. Ja sitten tuli mun mielestä, tai meidän mielestä ihan loistoidea oli se, että ne sellaiset tilat, missä joka tapauksessa vähän kärttyisenä odotellaan, vaikka jotain passin hakua tai tämmöistä, niin siellä pitäisi olla jotain tällaista rauhoittavaa elementtiä, joka muuttaisi sen asiakkaan mielialaa vähän niin kuin sellaiseksi rauhallisemmaksi sen jonotuksen jälkeen. Meistä ihan loistavia ideoita. Ja tässä oikeastaan niin kuin me koottiin sitten, kiteytettiin näitä havaintoja näistä tämmöiseen muutamaan pointtiin. Eli tämä aitous, sitten oli se, että se luonto halutaan sinne rauhalliseen paikkaan, ei hälyn keskelle. Ja se, että tämmöisille avoimille rauhallisille tiloille olisi tarvetta. Ja sitten tämä jonotusasia. Ja sitten vielä tämmöinen moniaistisuus heille tuli, että tavallaan siellä voisi olla jotain tuoksuja, yrttejä, jotain tämän tyyppistä. Aivan loistavaa.